Se vihäs ennen sitä, kun se meni sisälle. Good.
Bravo! Se ratkaiseva. Kuule, se ratkaiseva. Emhard!
Joo, emme tehtiin pieni semmoinen vahvempi jakso tähän väliin. Joo, joo. Thank you.
Mäkinen vaatii. Pallolle, pallolle! Niin, no juu, se on totta se. Kiitos.
Kreuzberg! Nyt oli, nyt oli idea tässä. Viime Varo selkä. Come on.